Me Telefinlandilla teemme kaikkemme, jotta sinun on helppo olla asiakkaamme. Meiltä saat puhelimet ja liittymät aina edulliseen hintaan ja toimimme verrattomassa Soneran verkossa. Kuuntelemme asiakkaita ja tarjoamme iloista ja mutkatonta palvelua sekä puhelimessa että netissä. Tämän lisäksi teemme aina mahdollisimman pieniä laskuja. Sillä me olemme pohtineet hintalaatusuhteemme niin kohdalleen, ettei sinä tarvitse sen kummempia laskureita. Joten, pidemmittä puheitta, tule mukaan hyvän tuulen Telefinlandiaan!